Hey. If you on curve, you shit. So box, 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 box. Box, box. 11 toisten harjoitusten 7. Hän voitti vuosi sitten Bormion kilpailun, jossa olosuhteet olivat kyllä aika kummalliset. Tuuli puhalteli vähän miten milloinkin. Ja puhalteli Gruggerin kannalta suotuisasti, mutta ei puhalla tänään. Suksi lähtee jalasta ja Grugger liukuu ja ai mikä tärsky tuli kasvoihin. Ai paha tekee. Ai, hyvä Todella ilkeä tilanne. Siinä kyllä on varmaan lonkat revennyt.